No niin, tosiaan minun nimeni on Jukka Hurskainen ja toimin tuossa Joensuun Lusian lukion aikuisilla apulaisrehtorina ja vastaan niin kuin lukio-opintojen toteuttamisesta sekä siellä aikuisilla iltaopinnoissa että tässä kaksoistutkinnossa. Ja nyt on tarkoitus nimenomaan puhua noista lukioaineista ja ylioppilaskirjoituksista. Varmaankin toistan jo semmoisia asioita, mitä tässä sekä opiskelijat että opinto-ohjaajat on maininnut. Erityisellä tyydytyksellä kuuntelin näitä opiskelijoita, sekä nykyisiä että entisiä opiskelijoita, että ei se nyt kuitenkaan niin kuin mahdotonta ole tuo lukio-opintojen yhdistäminen tähän ammatilliseen puoleen. Semmoinen perinteinen jakohan tässä on ollut tässä koulutuskentässä meillä Suomessa, sitä on kutsuttu tämmöisesti duaalimalliksi. Eli 9-luokkalainen on käytännössä hyvin pitkälti joutunut tekemään sellaisia päätöksiä, jotka niin kuin ratkaisee sen loppuelämän. Valitaanko toisaalta ammatillinen puoli, eli käytännössä se ammatti on siinä 15-vuotiaana, vai mennäänkö sinne lukiopuolelle ja sitten 3 vuoden kuluttua lähdetään miettimään niitä vaihtoehtoja, jotka sen jälkeen on. Niin tässä mallissa oikeastaan nyt valitaan niin kuin rusinat pullasta. Eli rikotaan tämä duaalimalli sillä tavalla, että saadaan sekä tämmöinen ammatillinen tutkinto että sitten ylioppilastutkinnon kautta hyviä akateemisia valmiuksia lähtee mahdollisesti jatkamaan akateemisella alalla. No niin, ja tosiaan minä keskityn nyt tässä siihen ylioppilastutkintoon. Nämä opinnot, mitkä tässä kaksoistutkinnon yhteydessä lukio-opintoina käydään, niin nehän ei tietenkään ole samaa kuin lukion päättötodistuksen suorittaminen, koska niitä kursseja on vähemmän. Ja palaan siihen tuossa vielä sitten lopuksi. Ylioppilastutkintotodistuksen saamisen edellytyksenä on joko lukion päättötodistus tai sitten ammatillinen tutkinto, ja tai kolmantena sitten tämä vähintään 1,5 vuoden ammatilliset opinnot, niin silloin pääsee kirjoittamaan. Mutta sitä ei tietenkään sitä ylioppilastutkintoa ja sitä lakkia ei saa ennen kuin se ammatillinen tutkintokin on valmis. No niin, lähdetään nyt sitä ylioppilastutkinnon rakenteesta liikkeelle. Ja tässä jo mainittiinkin se, että minimi ylioppilastutkintoon on 4 ylioppilaskoetta. Ja siinä on aika paljon valinnanvaraa, mutta jonkunlaisia raameja on ja jonkun verran pakollisuutta. 4 pakollista koetta pitää olla, eli 4 pakollista ainetta on pitänyt opiskella, että pääsee ylioppilaaksi. Äidinkieli ei ole valinnainen, se on kaikille pakollinen ja ne pakolliset kurssit on suoritettava. Tietysti aina silloin tällä on sellaisia opiskelijoita, joiden äidinkieli ei ole suomi, niin he voivat korvata sen sitten suomi toisena kielenä, eli sillä S2. Mutta tietysti valtaosa on näitä suomenkielisiä, jotka suorittaa äidinkielen. Siinähän ei ole mahdollista valita eri tasoja, vaan se on kaikille se sama koe. No sitten tässä on näitä muita oppiaineita tai oppiaineryhmiä, joita on 4, ja niistä pitää sitten valita 3 sillä tavalla, että saadaan tuo äidinkielen lisäksi yhteensä 4 ainetta valittua. Vieraskieli käytännössä se on kaikilla englanti. Sitten toinen kotimainen kieli on ruotsi, matematiikka joko lyhyt tai pitkä oppimäärä ja sitten reaali. Ja reaalihan ei ole mikään oppiaine, vaan se on se kori, johon kerätään sitten käytännössä kaikki muut aineet, jotka ei näihin muihin sovittu. Näistä siis valitaan 3 yhteensä äidinkielen kanssa 4. Sen lisäksi tämmöinen rajoittava tekijä on vielä se, että näistä 3, eli vieraskieli, toinen kotimainen kieli tai matematiikka, pitää valita pitkä oppimäärä. Suurimmalla osalla kaksoistutkinnon opiskelijoita, niin kuin lukio-opiskelijoitakin, se pitkä oppimäärä on pitkä englanti. Mutta se voi olla myös pitkä ruotsi tai pitkä matematiikka. Tai sitten niitä voi olla useampiakin pitkä oppimäärä kokeita. Mutta 1 on se minimi, joka on valittava. Sen lisäksi täällä kysyttiinkin äsken, että onko siinä nyt sitten, onko pakko jäädä siihen 4 oppiaineisiin, ja vastaus on, että ei. Siinähän voi lisätä sitä tutkintoa, sitten voi täydentää jälkikäteen vaikka kuinka monella oppiaineella.
Tuolla reaalipuolella esimerkiksi niin yhden tutkintokerran aikana voi suorittaa kahden reaalikokeen opinnot, ja niitä voi sitten jälkikäteen paikkailla, voi lisätä vieraita kieliä sinne myös. No tietysti se niiden opintojen suorittaminen tässä tämän paketin aikana on vähän vaikeaa, että niitä voi sitten täydentää niitä opintoja myös jälkikäteen. Tutkinto suoritetaan sillä tavalla, että se pitää suorittaa kolmen peräkkäisen tutkintokerran aikana. Näitä ylioppilaskokeita järjestetään 2 kertaa vuodessa. Ja nyt ne kevään ylioppilaskirjoitukset alkaa nyt tulevana perjantaina. Ja koska äidinkieli on kaikille pakollinen, niin nämä kirjoittajat ei sovi tuonne Lyseon lukiolle, vaan tässä samassa tilassa kirjoitetaan äidinkieli. Äidinkielessä on 2 koetta. Ja aloitetaan sillä esseekokeella siis perjantaina aamuna 9:00. Muut kokeet on kaikki sitten tuolla Lyseon tiloissa. Pikkuhiljaa ollaan siirtymässä siihen, että kaikki oppiaineet kirjoitetaan sitten sähköisesti, eli tietokoneella. Nythän meillä se alkoi tämä siirtymävaihe viime syksynä. Ja nyt tänä keväänä tulee taas 3 oppiainetta lisää sillä tavalla, että vuonna 2019 on viimeinen, joka siirtyy sitten sähköiseen kokeeseen, on matematiikka. Se matematiikka on jätetty sinne viimeiseksi, koska siellä on niitä kaavaeditorin ongelmia ja laskimen käyttöä ja muuta. Matematiikan kokeessa siinä on 2 osaa. Ensimmäisessä osassa ei saa käyttää laskinta, mutta kun tietokoneessa se on olemassa, niin tämmöisiä käytännön ongelmia on vielä ratkaisematta, niin sen takia se on siellä viimeisenä. 3 peräkkäistä tutkintokertaa tosiaan niin tarkoittaa sitä, että syksy, kevät, syksy tai kevät, syksy, kevät. Niiden aikana pitäisi nämä vähintään 4 ylioppilastutkintoon liittyvää koetta saada tehtyä. No sitten nyt puhun tuosta niin sanotusta kolmoistutkinnosta. Kun nyt perinteisesti puhutaan tästä kaksoistutkinnosta, joka tässä tapauksessa siis tarkoittaa sitä ammatillista tutkintoa ja ylioppilastutkintoa. Ja jos ajatellaan noita lukiolaisia, niin hekin suorittaa semmoisen kaksoistutkinnon, eli suorittavat sen lukion päättötodistuksen ja sitten ylioppilastutkinnon. Nyt me voidaan puhua myös tämmöisestä kolmoistutkinnosta, joka on yksi vaihtoehto sitten näille ammatillisen puolen kautta ylioppilaaksi tuleville. Eli he voivat suorittaa lukion päättötodistuksen. Se on vain tietysti sellainen tekninen ongelma, että sitä ei pystytä suorittamaan samanaikaisesti, vaan se sitten tehdään niin kuin pienellä viiveellä jälkikäteen. Ja tässä näitä ei nyt tarvitse tietysti läpi ruveta käymäänkään, näitä, tässä on pientä bränttiä ja paljon, mutta siellä on 2 eri väriä, mustaa ja punaista. Ja tuolla mustalla merkityt oppiaineet on semmoiset, jotka käytännössä tulee joko ihan kokonaan tai suurimmaksi osaksi suoritettua lukio-opinnossa kaksoistutkinnon. Ja nuo punaiset oppiaineet on sitten semmoisia, jotka jää puuttumaan siitä lukion päättötodistuksesta. Ja niitähän voi tehdä siinä kaksoistutkinnon aikana enemmänkin niitä kursseja, joko meillä iltaopetuksena tai sitten verkko-opetuksena, joka tarkoittaa käytännössä verkko-opiskelua, että se on sitten semmoista aika pitkälti itsenäistä opiskelua. Jos suorittaa pitkää matikkaa, niin se silloin tapahtuu tuolla Lyseolla. Täällä ei niitä päiväsaikaa, niitä pitkän matikan kursseja ole. Ja se iltaopetus on käytännössä semmoinen, että meillä 2 kertaa viikossa on niin sanottu opetustuokio. Eli kun kurssin suorittaa, niin silloin käydään siellä 2 iltana ja opetustuokion pituus on 100 minuuttia, eli käytännössä 2,5 oppituntia. Niitä on siis 2 joko maanantai, keskiviikko, tiistai, torstai. Perjantaina ei ole. Ja kun katsotte nyt niin tuolla oikeassa alakulmassa lukee, että tässä kaksoistutkinnon aikana näitä kursseja tehdään yllättävän paljon. Jos opiskelijalla on pitkä matematiikka, niin siellä tulee niitä kursseja enemmän, niin silloin saattaa olla tuo lähemmäksi 40 kurssiakin jopa tehty. Ja kun aikuislukion ylioppilas tai tuon lukion oppimäärä 18 vuotta täyttäneillä on, jotka aloittaa opinnot 18-vuotiaana tai vanhempana, se on 44 kurssia. Ne, jotka on aloittanut ne aikaisemmin, eli alle 18-vuotiaana, niin heillä
se kurssimäärä on 48. Aikuisena aloittavilla ei ole näitä taitoja tai aineita ollenkaan. Ne, jotka on aloittanut tälleen jo peruskoulun jälkeen lukio-opinnot, niin heille tulee sitten näitä taitoja taideaineita, kuvista, musiikkia, liikuntaa. Ja niistäkin on jo osa tehty. Niin noita kuvista ja musiikkia sitten voi tehdä tuolla aikuislukion puolella, mutta niissäkään ei välttämättä tarvitse osallistua tunneille, vaan ne voi tehdä sille itsenäisenä opiskelua ja siellä opettaja ohjaa sitä. Eli tähän minä kyllä kannustan, varsinkin jos pikkusenkaan se akateemisuus kiinnostaa, niin kolme paperia, että on ammatillinen tutkinto, ylioppilastutkinto ja lukion päättötodistus, niin sen jälkeen ne väylät, mihin voi hakeutua tuonne niin kuin kolmannelle asteelle, eli yliopistoon ammattikorkeeseen, niin ne on auki kaikki. Periaatteessahan yliopisto-opiskeluun tai korkeakouluopiskeluun ammattikorkeeseen, niin sinnehän voi hakeutua pelkällä ammatillisellakin tutkinnolla. Mutta useimmiten se on niin käytännönläheinen, että se saattaa aiheuttaa ongelmia sitten siinä hakuvaiheessa ja niissä opinnoissa. Ja tämän lukio-opintojen kautta se akateemisuus tulee sillä tavalla ihan itsestään, ja jos vielä tekee nuo puuttuvat kurssit, niin sehän vahvistaa vain sitä akateemisuutta. No sitten yksi asia, mikä tuossa nyt mainittiinkin, kun näitä ylioppilaskokeita suoritetaan sähköisesti tietokoneella, niin tietokone käytännössä tarvitaan. Varmasti suurimmalla osalla niitä jo alkaa olla. Käytännössä se on siis tämmöinen niin sanottu läppäri. Että tämmöinen iPad siinä ei käy, koska sillä ei voi niitä ylioppilaskirjoituksia kirjoittaa. Ja tässä opintojen aikana siirrytään entistä enemmän siihen, että kurssikokeetkin tehdään sähköisesti. Eli sillä omalla läppärillä, koulullahan on kyllä koneita, joita voi hätätilassa käyttää, mutta tarkoitus olisi, että kaikilla olisi se oma tietokone. Eikä se tarvitse mikään niin kuin supermylly olla, vaan ihan tämmöinen peruskone käy. Muutamia sellaisia rajoitteita on. Käyttöjärjestelmä voi olla mikä tahansa. Se voi olla Windows tai Mac tai Linux, koska sitä ylioppilaskokeessa ei voi käyttää sitä käyttöjärjestelmää. Sen käyttöjärjestelmä otetaan siihen koetikulla siihen koneelle, niin se sulkee sitten kaikki mahdollisuudet käyttää nettiä tai sitä konetta tai muuten.